Katsotaanko vähän, että mitä tämmöinen Savaken toppaasu pitää sisällänsä kaiken kaikkiaan. Eli tässä on korkea kaulus ja hyvä huppu hyvillä säädöillä. Eli tässä hupun etureunassa on tämmöinen kiristys, kuminauha, jonka avulla se pysyy hyvin päässä. Ja sitten tässä on muotoiltava tää lippa, ettei tipu tipat nenälle. Sen saa myös sitten tänne kauluksen sisään piiloon sen hupu, jos ei koe sitä tarpeelliseksi. Ja sitten tässä on ihan jämäkkä vetoketju. Ja riittävä määrä tarroja sulkemaan. Sitten löytyy rintatasku, johon mahtuu vähintäänkin reilusti tavaraa. Ja ei ole ongelmia saada sinne mahtuvan tällaista nykyaikaista isompaa puhelinta. Melkein sanoisin, että 7 tuuman tabletti menee tonne. Toisella puolella on samanlainen. Ja sitten löytyy pieni tasku. Vaikka sytkärille, jos ei muulle. Sitten löytyy tarralla varustetut tilavat taskut. Ja jämäkillä vetoketjulla varustetut fleece-vuorotut taskut. Erittäin mukava. Kaikki nämä taskut ja taskujen vetoketjut on selkeästi jämäkämpää tavaraa esimerkiksi kun Black-sarjan asussa, koska näiden pitää pelata kylmilläkin keleillä, niin nämä on aika paljon isompia. Sitten hihansuissa on erittäin jämäkät tarrasysteemit. On metallia, ei heti hajoa. Ja sitten hihojen sisältä löytyy mukavat mansetit, tai mitkä nämä nyt onkaan sitten. Ei pääse tuuli puhalteleen sinne, kun heittää noin kiinni tästä. Jees. Ja sisäpuolta löytyy suhteellisen tilava povari. Sanotaanko näin, että tämmönen hyvän taskumatin vievä tila siellä. Takin alareunassa on kuminauhat, saadaan säätää sen kireys, jos haluaa. Ja nämä housut, nämä oli todella positiivinen yllätys. Eli näissä on korkea vyötärö tai korkea selkäpuoli ja korkea etupuoli. Ja tukevat henkselit. Ja tietysti fleece-vuoratut taskut, erittäin hyvät, isot taskut. Vetoketjun suojana on läpät, joissa riittää niissäkin reilusti noita tarroja, että pysyy kiinni. Vetoketju on jämäkkä, ylhäältä ja alhaalta aukeava, eli tarpeella käyminenkin onnistuu suhteellisen helposti. Housuista löytyy myös NS-povari, johon saa jotakin jemmattua. Lahkeista löytyy erittäin pitkät vetoketjut. Sanoisin, että noin 40 senttiä. Eli menee hyvin paksummankin saappaan päälle varmasti saa puettua. Ja siellä on taas myös reilusti tarroja molemmilla puolella. Kuminauha on suhteellisen leveitä ja asiallisen tuntusta ja säätöjä riittää. Ja muutenkin materiaali on erittäin tukevaa päällä, että nämä oikeastaan ihan niin kuin katuuskottavan tuntuiset painoiset niin kuin varusteet, että nämä on niin kuin kunnolliset niin kuin
talvivaruste. Ja koosta sen verran, että itse olen tässä 184 senttiä ja 100 kiloa. Ja tällä hetkellä kokonaan XXL. Ja sanotaan näin, että yhtään vähempää kokoa ja väljyyttä en niin kuin voisi ajatellakaan. Että ihan ehdoton, että melkeinpä sanoisin, että ottaa yhtä kokoa isomman, niin sillä selviää kuin normaalisti. Mutta tällä näin, niin lähdetään mielenkiinnolla talvisia kalareissuja suorittamaan.